Moi, mä ostin saksalaisesta verkkokaupasta pari kappaletta tämmösiä Mopekan kaasupulloantureita. Nämä toimii ultraäänellä ja laitetaan magneetilla tonne kaasupullon pohjaan ja sitten voi kännykästä katsoa, että paljon sitä kaasua on jäljellä. Tää ei ole maksettu mainos, vaan mullahan on tapana kertoa, jos joku tuote on mun mielestä hyvä. Tässä tulee mukana tämmösiä korokepaloja, mitä ei Suomen olosuhteissa tarvii, eikä nää suomalaiseen kaasupulloon käviskään. Tää on noin puoli senttiä paksu ja tää mahtuu siihen pohjaan, koska se reunus on alempana. Siinä on ehkä sentin rako siinä keskellä pullossa, missä se alapään kaari on. Tää on siis tämmönen. Täällä on postitarralapun palanen. Tossa on magneetit ja tossa on se ultraäänianturi, tämmönen kumitutti. Tossa tulee mukana tämmöstä rasvaa, josta ohje sanoo, että sitä ei ole pakko laittaa, mutta vähän saattaa mittaustulos olla tarkempi, jos siinä välissä on tollasta. Kun tää anturi on otettu paketista, niin se on semmoisessa nukkumistilassa, eli ettei patteri menisi. Siellä on muuten CR2032 patteri sisällä. Ja tuossa on tuo vihreä nappi, ja sitä pitää painaa 5 kertaa, niin sen jälkeen se menee semmoiseen tilaan, että se huutelee lukemaansa 20 minuutin ajan niin 3,5 sekunnin välein. Ja nyt se on herännyt, eli se voidaan laittaa tuonne pullon pohjaan kiinni. Ohje sitten sanoo, että tuo pullon pohja pitää olla putsattu. No mä oon tässä sen verran fuskannut, että mä oon oikeesti putsannut tuon pullon pohjan jo etukäteen. Ja se pitäisi olla sitten mahdollisimman keskellä pullon pohjaa. Eurooppalaisessa 11 kilon teräspullussahan on siis noin 34-35 senttiä nesteytettyä propaania. Tuossa yläosassa on sitten tommonen laajenemisvara, se on täytetty noin 80%. Siellä on noin 8 baarin paine ja siinä paineessa propaani on nesteenä. Ja sinnehän ne ilmestyi saman tien ne pullot. Toinen on tyhjä ja toiselle tää näyttää 95% tai jotakin, vaikka se on oikeasti ihan täyspullo. Nyt mä voin tästä sovelluksesta tällä tavalla muuttaa nämä nimet. Mä tiedän, että tää tyhjä pullo on vasen. Sitten me katsotaan tosta, että Eurooppa 11-kiloinen pullo ja näytetään senttimetreinä. Ja kaasuseos Suomessa on noin 95% propaani. Silloin se näyttää suunnilleen oikein. Näin. Ja toi toinen nimetään siihen oikea. Aha. Piti tyhjentää ensin toi oikea. Ja Eurooppa 11 kiloa senttimetreinä mä haluun sen nähdä. Ja 95% propaani. Noin. Toi näyttää pikkusen alakanttiin ehkä nyt Mutta kuitenkin, ne on nyt tässä kännykässä. Mä voin koska tahansa katsoa tai sitten voi valita myös hälytykset sen mukaan, että jos kaasun määrä menee alas. Ihan mukava sovellus. No sitten, mulla on toi älynäyttö, josta mä oon jonkun videon tehnytkin, niin mun kaveri Tapio pyysi tuolta valmistajalta speksit noista antureista, eli oli aika helppo lisätä tohon se koodi. Ja nyt mulla on tietysti kehityskappale tuolla säätämössä, mutta tähän on nyt ladattu se uusi versio tuosta softasta ja
pitää vaan lisätä nuo anturit tonne. Eli painetaan tuosta nappulasta sen 5 sekuntia, niin se menee asetuksiin. Noin. Se kuuntelee Bluetooth-laitteita 11 sekuntia ja sen jälkeen se menee Wi-Fi-tilaan, jossa me päästään kännykällä konfaamaan. No niin, ja sinnehän se tuli. Valitaan tosta se verkko. Ja odotellaan hetki tätä, kun puhelin huomaa, että tossa ei ole internetyhteyttä, niin se herjaa siitä. Hyväksytään, että tämä kelpaa meille, että internetyhteyttä ei ole. Sitten otetaan selain. Mennään tommoseen osoitteeseen. Ja täällähän nämä konfit on. Ja sensorit on sinne löytäneet. Mä tiedän, että toi on nyt vasen. Mä en osaa kirjoittaa. Okei. Se on mulla jo valmiina siellä, kun kehityksen ajoilta. Noin, tallennetaan anturit sinne. Sitten täällä on vielä tää Mopekan konfi. Mä muutan tän nyt 34 senttiin, että täysi pullo on 34 senttiä kaasua ja 11 kilon kaasu ja kiloina halutaan nähdä. Noin. Ne meni sinne talteen. Sitten painetaan exit ja boot. Ja sinnehän ne sitten ilmestyy. Vasen pullo on tyhjä ja oikein on täysi. 11 kiloa. Näin. Nyt se on sitten lisättävä myöskin tuohon toiseen lutikkaan, mikä lähettää tätä dataa internettiin, mutta se on sitten tarina erikseen. Tosiaan ultraäänellähän pystyy mittaamaan tietenkin vaan, että kuinka kaukana se kaasun pinta siinä pullossa on. Ja se anturihan ei voi mistään tietää sitä, että minkä kokoinen pullo se on noin niin kuin geometrisesti kuinka paksu ja niin edespäin, että paljonko siihen mahtuu sitä kaasua, niin tuosta sovelluksesta sitten laitetaan asetukset. Kun me tiedetään, että suomalaisessa 11 kilon kaasupullossa on se noin 35 senttiä kaasua silloin, kun se on täysi. Mut joo, ihan näppärä. Voi kännykästä tarkistella, minkä verran on kaasua jäljellä ja niin edespäin. Ei muuta tällä kertaa. Moi!